Ja sanotahan näin, että puhelin on pirahtanut, haloo, kuka se siellä? No ei tässä nyt ole Matti Vanhanen vaan minä halusin soittaa. Onhan kiva tietysti päästä juttelemaan tuollaisen hiihtäjälegendan kanssa ihan kahdestaan. No niin, tottahan Mooses juu, ja kivahan se on, että valtion ihmisetkin soitteloo hirviöohjelmahan, niin odotas Matti vähän nyt kiljastahan väliin. No niin, se oli sellainen kiljaasu. No se oli kyllä aika hyvä ja täytyy sanoa, että siinä oli kyllä forssia ihan riittävästi. Joo, mitenkä se tollaasella, sanotahan valtiomiehellä, niin lähtöö tuo viikonloppu, niin millaisia suunnitelmia sitä laaritahan, jos on viikonloppu vapaan? Ei no, mukavinta tietysti olisi, jos saisi biljardimatsin aikaiseksi jonkun kanssa ja tyttöystävä tuossa toi juuri 2 pulloa kosteusvoidetta. Uskon, että hän laittaa itsensä erittäinkin huomiota herättävän näköiseksi ja lähdemme baariin ja otetaan ainoastaan kalkkunaa siinä salaatin kanssa. Ja että syömähän lähdetään, no mitenkä sitä sen jälkeen sitten tarttisiko vieläkö jäättää istumahan vai tuuttako kotiin? No kyllä se tietysti olisi kiva lähteä kotiin ja paneloimaan ne seinät loppuun, mitkä jäivät silloin remontin aikana tekemättä. No tehdään tällä tavalla ja mitenkäs se oli ton levytoivoomuksen kanssa, no löytyykö sellainen? No joo, jos jotain kekkosta urhoa löytyisi, niin olisin kovin tyydytetty. Sellaista tuloa nyt.